Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Moikka! Viikko lähti jälleen käyntiin ja tähän tehdään kukkakaalikinkkupastaa. Mulla on pastavesi täällä kiehumassa. Pistä 300 grammaa pastaa sinne joukkoon, noin. Ja sitten tietysti reilusti suolaa, jotta saadaan vähän makua siihen pastaan. Tänne voi mukaan laittaa myös lihaliemikuutioita, kasvisliemikuutioita, jos haluatte maustaa josta pastaa etukäteen. Sillä aikaa kun nämä kiehuu, käsitellään vähän kukkakaalia. Täällä on tällaisia nuppuja, mä valmiiksi vähän revin näitä. Ja aina kannattaa muistaa, kun kukkakaalia käsittelee, että tavallaan pieni viilto vaan tuohon kantaa. Ja sen jälkeen repäisette näin, niin silloin toi pasta ei ole täynnä semmoista pientä murua, se kukkakaali pysyy isona ja herkullisena. Kukkakaalia kannattaa muutenkin käyttää raakana, ruuhakien lisäkkeenä. Pikkasen vaan oliiviöljyä, suola ja vippuri päälle, niin se maistuu tosi hyvältä. Nyt on 8 minuuttia kulunut pastan keitosta. Laitetaan mukaan nämä kukkakaalinuput, sitten vielä nopea hetken haudutus ja päästään sitten paistamaan kinkkua. Nyt sitten siirrytään kinkun käsittelyyn. Lekataan tämä pakkaus auki ja täällä taas Schwarzwaldin kinkku tuo sen kivan aromin tähän ruokaa. Kannattaa leikata hyvin niin kuin ohuita viipaleita ja aika jääkaappi kylmänään tämä liha, koska silloin te leikkaaminen huomattavasti helpottuu. Mulla on pannu tossa kuumana. Laitetaan nämä suikaleet sinne ja paistetaan niistä oikein rapea ja hyvä kinkku. Pekoni oikein rapea, hyvä. Ja tämmönen hyvin ilmakuivattu pekoni tai kinkku, siis oikeastaan kinkkuviipale, niin se ei paljon tarvitse. Siitä ei tule rasva juuri ollenkaan. Laitetaan kuitenkin aina paperin päälle tällaisia, jotta ne pysyy rapeen ja hyvänä sen pastan pinnalla. Lisätään joukkoon sitten voin ja rypsiöljyn seosta. Sen jälkeen nämä leipäkuutiot paistetaan ne oikein rapeaksi. Loppuvaiheessa voidaan lisätä valkosipuli, mutta muistakaa ihan lopussa vasta, koska valkosipuli ei saa saada yhtään väriä. Että pitää jäädä hyvin vaaleiksi, maustaa vaan mukavasti tämän lisäkkeen, mutta jos tulee kova väri, niin se tulee kitkärän makunen. Nyt kaadetaan sitten leipä ja valkosipulimuru tähän kinkkujen päälle. Meillä on hyvä aromi täällä nyt tässä pannussa, niin ei haaskata niitä. Vaan otetaan mukaan tämä kerma ja sinappi. Saadaan se kastike tosi kätevästi ja nopeasti tehty. Tällainen vähäsokerinen sinappi sopii hyvänä ruoanlaittoon. Tämä on oikein sellainen, voisi sanoa ruoanlaiton klassikko sinappi. Sitä kannattaa aina erilaisiin kastikkeisiin ja lisäkkeisiin laittaa. Sekoitus vielä nopeasti. Noin. Ja nyt mä otan pastan ja kukkakaalijoukosta tämän veden pois. Ja sitten viimeistellään vielä tuoreella basilikalla. Tällainen herkku tänä maanantaina. Huomenna tiistaina jälleen jatketaan. Moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.